nostaa siitä laidan kautta keskialueelle. Nurminen kaukaa lähtee laukaus. Siinä on Savinainen tielle ja pääsee kääntämään happeen vasta iskun. Hoikkanen vähän jää pallo jalkoihin tuossa nousussa eikä pääse siitä kokeilemaan kunnolla. Sitten takaisin Hoikkaselle. Hoikkanen pelaa lopulta reboundin kautta pallon Toni Kuosmaselle ja Kuosmanen pistää ottelun avausosumaan taululle. Siinä Hoikkaselta hyvä peli. Runttaa pallon vain pyrii Luukkosta kohti. Luukkonen torjuu sen siihen eteensä ja siinä on pienikokoinen Toni Kuosmanen ensimmäisenä kärppänä paikalla ja nostaa pallon verkon perukoille. Tästäkään ei pallo löydä happea tolppien väliin, vaikka hyvin sinne Hirvisuo syöttöä haisteli maalin edustalle. Junkkarinen ristipulmaukseen Heikkiselle. Lahti. Lahti pelaa maalin kulmalla ja onpa komea passi. Petri Kauko on jälleen kerran siellä maalin edustalla ja pistää pallon siitä maaliin suoraan syötöstä. Hieno on syöttö ja hyvä on ohjaus. Ja heti perään ajassa 13-16. Happee siirtyy 2-0 johtoon ja onpa kyllä kaunis tuo Joen Lahden syöttö. Tässä vielä tilanne. Liinat kiinni ja taustalla mukaan Nurminen. Nurminen Kanervistolle. Kanervisto laukoo. Janne Hoikkanen on kuitenkin siinä kylkimyyrynä edessä. Laine takaisin happea alueelle. Pääsee laukomaan ja viristää pallon maaliin. Siitä happeella jaloista lähtee tuokuti ja Laine pystyy sitä yllättämään. Etukulmasta Miro Tuomalan. Asko Huisman on siinä. Miro Tuomalan ja pallon välissä. Laine lattaa ranteella ja aivan tolpan juureen viuhahtaa. Pallo pomppii Turuselle, joka sen siitä heittää takaisin omille. Ja näin happeella pitkä hyökkäystä liikkeelle. Hynynen maalin taakse. Hän hakee maalin edustalta ja pallo pomppii lopulta Juuso Heikkiselle, joka rankaisee tuon pompun TPS maaliin ja näin happea siirtyy toisen erän alussa. 3 minuuttia 21 sekuntia pelattu 3-1 johtoon. Maalin tekijänä Juuso Heikkinen ja kuin varkain siitä pääsee happea hyökkää ja palloon. Tässä vielä tilanne uusintana takakamerasta. Hynynen epäonnistuu syötössään. Myös happeen kakkosviitti ja puolustaa hyvin ja keskeltä ei löydy ainakaan toistaiseksi tilaa. Laine laukoo kaukaa. Pallo pomppii siinä maan edustalle ja pallo pomppii maaliin. Jani Hyytiäinen. Maukas on tuo viimeistely. Taitaa maalin takaa tuikata pallon siitä Turusen kautta sisään. Ja lopulta kun pallo pomppii maalivan yli, niin Vesa Vilkki näyttää, että siellähän se on. 26-28 pelattu. Ja kuin varkain. Melko harmittoman näköistä tilanteesta. Jani Hyytiäinen siirtää pallon maaliin ja Kaapo Savinaisen vasta isku, mutta muutoin hyvää peliä. Sitten kuitenkin kääntyy vaarallisesti ja Toni Kuosmanen pääsee kuittaamaan välittömästi pallon yläkulmaan. Jälleen kääntyy keskialueella TPS-hyökkäys. Kuosmanen odottaa, että pallo siinä kesyyntyy lapaan hyvin ja niittaa siitä sitten illan toisen osuman. 26-57 pelattu ja siinä ei ehdi kulua tuosta TPS-kavennusmaalista kuin 29 sekuntia, kun joko itseään tai tuomareita tai ehkä vähän molempia tilanteessa marssii vaihtoaition puolelle. Homma jatkuu TPS-pyörityksellä. Jalo laukoo kaukaa ja laukoo pallon komeasti alakulmaan. 32-56 pelikellossa. Eero Jalo siitä Emi Lukkasen jaloista lähtee tuo kuti ja se yllättää Tuomas Turusen, joka saapui pelaamaan tähän ottelun toiseen erään, kun Miro Tuomala jätti leikin kesken. Tässä pudotuspelisarjassa ja 1+1 tehot puolestaan. Janne Nurmisella kasassa, mutta kuitti kyllä tapahtuu sitten jälleen välittömästi. Keskustelta löytyy veli Matti Hynynen ja kukapa muukaan sen syötön sitten tarjoilee tuosta vapaa kuin Petri Kauko. Ja maailmanluokan kuti on myös tässä nähtävillä. 31-13 ja ei jälleen mene edes minuuttia tuosta edellisestä maalista, kun happei karkaa jälleen kahden maalin johtoon. Aliin pääsee siinä palloon. Huisman jatkaa siellä hyökkäyksen kärkenä ja karvauksen kärkenä. Jatkaa siihen malliin, että on siitä saada vielä riistää pallon kotiin joukkueelle. Stenfors, hyvä hyökkäyksen käynnistys. Hautamäki pääsee sieltä läpi. Pilli kuitenkin soi toisessa päädyssä.
Hautamäki viimeistelee tuo hyökkäyksen vielä verkon perukoille, mutta tätä tilannetta ei tietenkään maaliksi merkata. Siitä pääsee TPS kyllä komeaan vastahyökkäykseen, mutta TPS vahdille Laine vääntää sieltä pallon kanssa ulos. Heikkinen pääsee kuitenkin keskustaan ja lataa pallon maaliin. 37-17 pelattu ja tämä vuoroveto päättyy tähän laukaukseen. Juuso Heikkinen. Irtopallo jää siihen elämään ja Heikkinenhän siitä lataa pallon ohi Pyry Luukkosen ja nostaa happeen. Tämä ensimmäistä kertaa tässä ottelussa 3 maalin etumatkalle. Heikkiselle illan toinen osuma ja Hynyselle jo illan 3. tehopiste. Sitten on jäähy tulossa vierasjoukkue tästä jatkotilanteesta. Toni Kuosmasta rikotaan kulmauksessa. Antti Nurminen nähdäkseni siitä lähtee istumaan. Mailan lyönti ja näyttää Vesa Vilkki ja heti perään tämän 6-3 maalin jälkeen Happe pääsee pyörittämään peliä ylivoimalla. Tässä vielä sieltä Nurmiselta karkaa pallo ja siivessä Hynynen, keskellä Ukkonen, sitten ristiin, takaisin Hynyselle. Pallo kuitenkin pomppii siemaan, että Hynynen ei pääse laukomaan. Viite pelaa Hynynen ristiin Petteri Kotilaiselle ja 7 sekuntia jäähyä ehtii kulua. Ja näin Happe siirtyy jo 7-3 johtoon tässä ottelussa. Hieno on Hynysen poikkisyöttö ja hyvä on myös Petteri Kotilaisen viimeistely. Siinä joutuu kuitenkin Lahti sen verran asettelemaan, että TPS pääsee väliin. Hyytiäinen kokeilee jälleen omaa ratkaisuaan. Junkkarin puolestaan tämän pallon tiellä. Hyvin jatkaa kuitenkin TPS karvauksen siihen. Maalin edustalle pelataan pallo ja Eero Jalo tinttaa illan toisellaan. TPS tärkeän kavennusmaalin tässä toisen erään viimeisen minuutin aluksi. Hyytiäinen ovela kääntö sieltä Petri Kaukon jaloista nähdäkseni. Ja Jalo naatiskelee siitä pallon pömpeliin. Ja tuulitus osoittaa, että kyllä maistuu illan toinenkin osuma erittäin hyvältä. Ja tärkeään paikkaan tulee siinä happea. Iski. Pomppii Ilmosen kautta laidoista yli. Laine jälleen heittää palloa Luukulle. Siinä on pallo Kotilainen välissä ja tämä pallo menee maaliin. Janne Nurminen huitaa se tuota irtopalloa ja se löytää lopulta tiensä Tuomas Turusen jalko välistä verkon perukoille. 1-1 niistä tässä ottelussa. Ja Olli Laine sitten syöttöpiste merkataan. Sitten Huisman pääsee nousemaan ja iskee siitä jälleen kerran välittämään kuitin TPS-verkkoon. Vahva on Huismanin nousu koko TPS-pakan keskustaan. Katsoo sieltä maltilla itselleen laukaisupaikan ja löytää sieltä pallon mentävän raon Pyry Luukkosen suojuksista ja 43-50, vain 15 sekuntia. Jälleen maalien välillä eroa. Huitsin Nevadaan tilanteessa Stenfors pitää pallon. Koskinen hakee sitä kestoa tilaa ja löytääkin sitten palaukauskin lähtee. Jatkotilanteesta Hautamäki ei osu palloon, vaan osuu Tuomas Turusta näpeille ja tästä viheletään peli poikki ja siellä on sitten Ukkonen ja Kunnen Jussi selvittämässä vähän tätä tilannetta ja tilanteen kulkua Hautamäen kanssa. Ja voisin veikata, että siinä oli Ukkonen Kunnen Jussi kaksikosta. Kunnen Jussi ehkä hivenen enemmän äänessä tässä tilanteessa. Puhuu suoleas toiseenkin. Luukkonen, hyvä torjunta siinä Kuosmisen laukaukseen ja siinä pallo jää elämään siihen maalin kulmalle. Ja sitten siellä jälleen nokkapokkaa oli Laine ja Peter Kotilainen. Peter Kotilainen ja oli Laine siinä tuon uusintansa nähden. Vilkki viheltää tämänkin tilanteen pois hyvin keskustaan. Pelaa Peter Kotilainen pallon velipoika Paul Kotilaiselle ja Paul Kotilainen niittaa siitä pelin 9-5. No look syöttö keskustaan ja Paul Kotilainen se viimeistelee suoraan syötöstä. Happeen 9. osuman 50-53 ajassa. Sitten Peter Kotilainen toiseen päätyyn.
hakee kääntösyöttöä maalin edustalle. Siinä on TPS puolustus välissä. Kotilainen jälleen maalin taakse. Hyytiäinen on tullut sinne puolustuksen tueksi ja nappaa pallon pois. Tupla pelaaja, happea tupla pelaajalta ja siellä sitten tuplapäät vääntävät ja jälleen mennään sitten sellaista grappling-painia, että saa nähdä, päättyykö tämä minkälaiseen ihmislukkoon. Ja luovutus taputukseen tässä vielä, siinä ollaan. Mennään ihan kuin viime viikonloppuna Lontoon UFC-illassa konsanaan. Ei kuitenkaan minkälaista lukkolopetusta sieltä löydy. Ja siihen tulee keskolla Hynyselle. Hynynen jättö Heikkiselle on kuitenkin vaikea. Samaten on kuitenkin Nurmisen jättö myös siihen omille. Avaus syöttö ja sitten on rangaistuslaukaus tuosta tilanteesta. Siinä on Heikkinen päästä palloon ja hän näyttää välittömästi, että siinä tullaan mailaan siihen malliin, että rike on tapahtunut ja Hynynen siinä on TPS-verkkoon nyt sitten jälleen yrittämään. Pyry Luukkosta vastaan, Luukkonen vastaan Kotilainen, mitä keksii? Veivaa siinä aikansa, Persijoukkue hakee kuudella miehellä kavennusmaalia. Kun 4 viimeistä minuuttia käynnissä jo ottelu varsinaista peliajasta. Hyytiäinen, Stenfors siinä pohjalla. Saarinen pääsee laukumaan, Huisman on siinä edessä. Huisman pääsee putsamaan pallon keskialueelle ja Hyytkänen pistää pallon keskialueelta maaliin. Ja se alkaa kyllä olla sitä myöten siinä. Janne Hoikkanen. Hirvisuo lähtee laukumaan siinä joen Lahti edessä. Pallo pysyy kuitenkin vierasjoukkueella. Hyvä ristisyöttö. Siinä Hyytiäinen namuttelee takatolpalle ja Eero Javo puttaa siitä. 60 kavennusmaalin ja se on Eero Jolle hattutemppu tässä ottelussa. Hienosti pelattu tilanne siitä Hyytiäiseltä ja ei tarvitse kyllä Jalon tehdä muuta kuin laittaa pallo tai laittaa maila suunnilleen siihen pallon liikeradalle. Vielä viimeisen hyökkäyksestä ehtii TPS rakentaa. Hyytiäinen laukoo kaukaa, siinä on Hynynen edessä. Pallo pomppii, happee, vaihtoaition Hyytiäinen, Hautamäki, pallo Ynyselle, joka heittää sen vain TPS päätyyn ja näin homma alkaa olla sitä myöten selvä. Happe etenee 4-0 otteluvoittoin suoraan välieriin tämän 10-6 voiton myötä ja TPS:lle urheasta taistelusta huolimatta koituu kohtaloksi kesäloma.